Hei vaan kaikki ihanat! Nyt on perjantai-ilta. Mä olen just jäänyt yksin kotiin yöksi. Ja mulla alkaa 6 päivän vapaat. Joten mä ajattelin juhlistaa sitä. Ja sitä tilannetta, että mulla ei ole tällä hetkellä yhtäkään fyysistä kirjaa kesken. Ja vaan yksi e-kautta äänikirja kesken. Niin nyt on vihdoinkin tullut sen hetken, kun mä aion kokeilla Try a Chapter-tagia täällä YouTubessa. Mä olen kerran toteuttanut tän tuolla Instastoryn puolella. Silloin mä päädyin lukemaan John Irvingin jotain kirjaa. Ja loppujen lopuksi mä en edes lukenut sitä loppuun asti, kun ei siis ollutkaan niin hyvä. Mut mä toivon, että tän kanssa käy paremmin. Ja mikä on Try a Chapterin idea, on se, että sulla on useampi kirja, josta sä et tiedä, mitä sä haluat lukea. Ja jokaisesta kirjasta sä luet ensimmäisen luvun ja sit sä päätät, että mikä niistä sit vaikutti loppujen lopuksi kiinnostavimmalta. Jos sen kirjan ensimmäinen luku on tyyliin vaan yhden sivun, tai jos on ihan liikaa sivuja, niin sit voi lukea vaan semmoset joku parikymmentä sivua, että saa semmosen hyvän käsityksen siitä alusta. Mua inspiroi nyt tähän se, että mulla on lainassa Pino-kirjoja kirjastosta, ja mua kiinnostaa ne kaikki ihan sikana. Ja mä haluaisin lukea ne kaikki, ja mä en osaa päättää, että mikä niistä olisi se, mikä mua eniten houkuttaa. Plus siellä on jotain, joka on ollut mulla jo pitkään lainassa, että tulee kohta varmaan rajatkin vastaan, niin eiköhän kokeilla, että miten tässä sit käy. Tässä on mun kirjapino. Mua vähän harvittaa, että tää alimmainen ei ole tämmönen sininen tai vihreä, kuten nämä muut. Mutta katsotaan, mitä tässä on. Ensimmäisenä on Ruth Warin Nainen hytissä 10. Mä lainasin tän just ennen meidän Tukholman reissua muistaakseni. Ja mietin, että olisiko tää pitänyt ottaa luku evääksi. Mut en sit uskaltanut ja en oo vielä kerennyt tähän tarttua. Tää on siis joku tämmönen, joo, thrilleri. Luksusristeilijän neitsyt matka saa odottamattoman käänteen, kun Lou uskoo nähneensä murhan. Kukaan muu ei kuitenkaan huomannut mitään, eikä yksikään matkustajista ole kateissa. Mulla on semmonen fiilis, että tää saattaa nyt päätyä mulla lukuun, että tää on voittaja, mutta en ole varma. Sitten kirja, mikä mulla on nyt ihan älykauan ollut jo lainassa, on tää Nicola Yoonin Aurinko on tähti. Mä oon varannut tää joskus yli vuosi sitten kirjastosta, koska silloin kustantajan sivuilla oli, että se olisi julkaistu niin kuin viime vuonna, ja sit sitä ei koskaan kuulunut. Nyt se vihdoinkin julkaistiin, ja mä olin siellä sitten valmiina jonossa. Siitä huolimatta mä en ole tätä vielä lukenut, ehkä sen takia, että sitten mä tässä vuoden aikana kerkäsin katsoa aika monta videoa siitä toisesta kirjasta, missä on se tyttö siellä eristyksissä elää, ja on kuullut vähän huonoa juttua siitä, niin mä oon vähän niin kuin epäilyttänyt sitten tää. Mutta tämähän on ihan erilainen. Tässä on siis tyttö ja poika, ja tämän tytön perhe on just karkotettu maasta, niin siihen on lähtöön on 12 tuntia, kun nämä rakastuu tai tapaa tai jotain tämmöistä. Onko tästä nyt just sit tullut elokuvakin vai mikä homma, kun tässä on tämmöiset ihmiset kannessa? Sitten mulla on täällä vähän tämmöinen erikoinen kirja. Tää on tämmöinen novellikokoelma, jossa on matkanovelleja. Tää on vuodelta 2013. Tää antologia on Nuoren voiman liiton VSOY:n ja VR:n yhteishanke ja juhlistaa novellin vuotta 2013. Mä lainasin tän sen takia, että meidän kaupungin kirjaston lukuhaasteessa on muistaakseni yksi kohta, mikä on joku matkakirja tai joku tämmönen, niin mä ajattelin, että tää sopisi siihen. Mä en oo niinku suorittanut sitä haastetta hirveän silleen, en oo seurannut, mutta toivon, että ehkä saisin senkin luettua tänä vuonna loppuun. Sitten tässä on kirja, mikä on kaikkein pisimpään ollut mulla lainassa, ja mua ihan hävettää, että mä en oo tätä vielä lukenut, eli Nina Lacourin Välimatkoja. Tässä on niin kaunis kansi, tää on aivan ihana. Mulla ei ole mikään käsitystä, mistä tää kertoo, ja musta tuntuu, että mä en halua myöskään tietää etukäteen. Mä en nyt lue täältä takakannesta mitään. Tosi monet on tää jo lukenut, ja ootte varmaan tän kannenkin jossain jo nähnyt. Mä en tiedä, miten tän kanssa käy. Kiinnostavaa. Sitten viimeisenä mulla on Helmet-lukuhaasteeseen tuleva kirja, josta olen puhunut jo useampaan otteeseen, eli tämä Koko kylän pidot, joka kertoo tämän kirjailijan elämästä Kreetan saarella. Ja se on yksi harvoista paikoista, missä olen ikinäkään käynyt.
joten tämä pitää lukea. Mutta nyt mulla on vähän limainen tukka ja työn jälkeinen nihkeys, joten mä käyn suihkussa ja sen jälkeen mä aloitan jonkun näistä kirjoista. Mä en osaa edes päättää, että mistä mä aloitan. Mut hei, katsotaan sitä ihan kohta. Ensin mä ajattelin tehdä vähän evästä. Jokaisen terveellisen ihmisen iltapala. Pirkka suklaatyynyt. Sopii myös äärimmäisen hyvin ihmisellä, jolla on laktoosi-intoleranssi, mutta ei rakasta itseään. Täällä on kaikki kivat mukit tiskissä. Sitten aivan parasta hunajaa on Lappi-hunajan kaikki makuhunajat. Mun ehdoton lemppari on mintun tippa, jota mä lisään aina kaakaoon, niin siitä tulee minttukaakaota. Se on aivan ihanaa. Mut mä koitan sitä vähän säästellä, joten laitetaanpas nyt sitruskiusausta teehen. Ihan kun mulla olisi oma kokkiohjelma. Sitten ainoa teepaketti, joka mulla ikinä loppuu ja pitää ostaa uusi, on Nordqvistin Afrikka Rooibos. Mun ensimmäiseksi kirjaksi valikoitu tää matkanovelleja. Mä toivon, että te nautitte yhtä paljon tuosta Kaija Koosta tuolla pihalla kuin minä. Katja Kettu on tän toinen päätoimittaja. Jos nyt lähtis juoksemaan, niin ehtisikö kuulla vielä Tinakenkätytön enkorana? Kyllä sitä vähän ihminen herkistyy, kun alle kilometrin päässä Kaija K. vetää Tinakenkätyttöä. Täällä mä istun suihkun raikkaana kotona juomassa teetä. Ja lukemassa. Tää oli ihan älyttömän positiivinen yllätys. Mä luin tän ensimmäisen novellin. Sen on kirjoittanut Juha Hurme. Ja sen nimi on Tivoli. Se nyt oli sivulle 20, mutta se alkoi vasta sivulta 11, eli kymmenisen sivua. Tää kertoo tämmöisestä tyypistä, joka matkustaa junalla pohjoiseen. Ja sitten hän kohtaa siellä toisen ihmisen. Ja tää oli yllättävä ja hauska ja nauroin ääneen. Ja tosi hyvä aloitus. Nyt niin kuin itse asiassa melkein tuntuu siltä, että tämäkin voisi hyvin olla se, jota mä jatkan, mutta toisaalta sieltä tulee nyt sitten seuraavaksi. Olisiko se ollut Johanna Sinisalo, kun näkyi tuossa seuraavana? Joo. Seuraavaksi on Johanna Sinisalo Rusketusraidat. Et eihän se nyt sitten ole enää yhtään sama asia kuin Juha Hurme lopetti jo. Mutta nyt mun tee on ehtinyt vähän jäähtyä, niin siirrytään seuraavaan lokaatioon seuraavan kirjan kanssa. Mä taidan lähestyä näitä nyt silleen, että mä luen ne, mitkä mä kuvittelen huonoimmaksi ensiksi, ja sit mä jätän paremmalta vaikuttavat viimeiseksi. Eli seuraavaksi kokeillaan Koko kylän pitoja. Tee on juotu ja ensimmäinen luku Koko kylän pitoja luettu. Tässä oli ensin tämmönen
lukijalle ja sitten kylässä ja luin sivulle 18. Ja pettymyksekseni täytyy sanoa, että tää oli aika tylsä. Joku kaipaamo. Tää vaan kertoo. Kuka mua kaipaa noin? Mitä sulla tapahtuu? Niin, tää vaan kertas semmoisten parin pikkukylän turmiota, että miten sinne tuli turistit ja sitten asiat meni huonosti ja tälleen näin. Ja sit semmoista niin kun selostettiin sitä jotain kylää, että siellä yläkylässä asuu semmoisia ihmisiä, alakylässä semmoisia ja sit siellä viljeltiin sitä ja tätä ja semmoista aika kuivaa. Et mä toivon, että tästä vielä paranee, mutta en usko, että menee jatkoon nyt ainakaan tänä viikonloppuna. Sitten kokeilussa tää aurinko on tähti. Mun ongelma on ehkä se, että kun mä sain tän käteen, niin tää ei enää sen jälkeen ole innostanut mua, koska nämä naamat näyttää niin super photoshopatuilta. Okei, mä luin tätä nyt 20 sivua. Tässä ei ollut semmosia selkeitä lukuja, vaan tää vaihtuu aina jatkuvasti kertojan mukaan. Eli on tää Daniel ja sitten on Natasha, jotka on ilmeisesti nämä päähenkilöt. Sitten tässä vilahti myös Irene yhtenä kertojana. Tää oli muuten ihan ok, mutta mä en yhtään tykännyt näistä Danielin osuuksista. Se oli epäselvää ja pätkivää luettavaa. Se käytti tosi paljon sulkeita koko aika. Joka kerta, kun tuli jotkut sulut. Tai sitten oli semmoisia lauseita, joissa oli paljon pilkkuja, että jotenkin Se oli vaikeeta luettavaa, mutta muuten ihan mielenkiintoinen. Ja ihan just nyt vasta tajusin, että siinähän lukee kissan kokoisen kirjaimen tuossa kannessa, että nyt myös elokuvana. Toisteksi viimeinen kirja, Ninalla Kourin välimatkoja. Sori, mä menin eilen nukkumaan heti, kun mä sain sen viimeisen pätkän luettua siitä Välimatkoja-kirjasta. Ja sitten aamulla halusin olla ihan hiljaa, koska toinen nukkui pitkään yövuoron jäljiltä. Joten päivitelläänpäs asiaa nyt sitten, kun olen taas jäänyt yksin yöksi. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin mä en ole nyt ihan varma, mitä kaikkea tässä tapahtui. Tässä ensimmäisessä luvussa ne viimeiset 3-4 sivua meni ehkä vähän ohi, kun se oli semmoista torkkumista siinä sängyssä. Mut siis tää päähenkilö jää joululomaksi, eli kuukaudeksi koulun asuntolaan yksin, kun kaikki muut lähtee. Ja sitten mä luulin ensin, että se on sisko, mut sit mä luin täältä takakannesta, että se on joku hänen ystävä. Tulee sinne sitten 3 päiväksi.
hänen seurakseen jostain syystä ja ilmeisesti hän ei ole kotiväkensä kanssa ollut tekemisissä tai jotain. Jotain on tapahtunut ja en mä tiedä. Mutta nyt sitten nähdään, että mitä tapahtuu heidän kahden välillä siinä 3 päivän aikana. Vaikutti semmoiselta jotenkin tosi perus nuorten kirjamateriaalilta tai jotenkin. Luulen, että jotain henkisiä lukkoja tässä nyt availlaan. Tässä oli kans ensimmäinen luku sivulle 20 asti. Ja sitten aamulla mä luin tästä Nainen hytissä 10 kirjasta 2 lukua. Koska ensimmäinen luku oli sillä, että täällä oli ensimmäinen 1 sivu jostain creepy ass meressä lojuvasta, ällöttävästä, turvonneesta ruumiista. Mut sitten ensimmäinen luku oli niin lyhyt, että toinen luku alkoi jo sivulta 14, ja mä päätin myös lukea sen toisen luvun, eli pääsin sivulle 28, eli tästä mä luin kyllä kaikista eniten. Se saattaa myös vaikuttaa mun mielipiteeseen. Mut siis mä olin yllättynyt tosi paljon siitä, että miten tää kirja alkoi, koska mä luulin, että mennään vaan heti sinne risteilylle ja siellä sitten tapahtuu kaikkea kriipiä. Mutta tää alkoi sillä, että se on ollut se päähenkilö ryyppäämässä, sitten se tulee kotiin ja nukahtaa ja sitten kun se herää, niin sen kissa on siellä makuuhuoneessa ja makuuhuoneen ovi on kiinni ja näin ei pitäisi koskaan olla. Ja sitten se epäilee, että voi että siellä hänen asunnossaan on nyt joku, mutta sitten se on silleen, että no ei, että hän on ollut niin humalassa, että nyt on tapahtunut joku muu juttu. Ja sitten se menee sinne olohuoneeseen ja kun se avaa oven, niin siellä olohuoneessa oikeasti on joku mies. Ja se on naamioitu ja sillä on lateksihanskat. Ja mä olin ihan silleen, että no niin, nyt alkoi kunnolla niin kuin actionia heti, vaikkei edes oltu vielä siellä laivassa. Sitten tarina jatkuu ja ennen kuin tää lähtee tänne risteilylle, niin hän nyt kärsii ihan hirveästä unettomuudesta. Hän sai niin kauheat traumat nyt tästä tunkeilijasta kotonaan, että hän ei pysty nukkumaan. Joten tämä unettomuusaspekti kiinnostaa mua myös vähän tässä. Mutta mä oon nyt tässä koko päivän makustellut näitä kirjoja ja miettinyt, että mikä tässä nyt sitten oli se paras ja mitä mä ryhdyn lukemaan. Päivä on mennyt pitkälti editoinnin opettelussa. Mä oon editoinut tätä videoa jo valmiiksi. Ja voi hyvää päivää! Mähän olen siis vuoden nyt käyttänyt Pinnacle Studio-nimistä ohjelmaa, jonka ostin halvalla verkkokauppa.comista. Se oli joku 60€ tai jotain, niin sillä oli helppo vähän niin kuin tunnustella ja opetella. Aikaisemmin mä olin käyttänyt vaan Windowsin Movie Makeria. Ja nyt kun mulla hajoaa toi vanha läppäri, niin piti ostaa uusi. Ja sitten päätin, että siihen sitten panostin enemmän siihen läppäriin ja ryhdyin sitten Adobe Premiere Proon käyttäjäksi. Ja voin sanoa, että no siis paljon parempi sitä on käyttää, mutta ihan älyttömän raskasta, kun kaikki pitää opetella jotenkin uudestaan. Tottunut kaikkiin tiettyihin shortcutteihin ja toi toimii tosta noin ja sitten niinku koko aika on niinku YouTube auki ja kaikki tutoriaalit pyörii, kun eihän sitä nyt voi katsoa yhtä pitkää tutoriaalia, kun voi vaan niinku tehdä sitä editointia niin kauan, kunnes tulee joku ongelma ja sitten hakee, että hei, miten mä ratkaisen just tämän ongelman ja sit jatkaa. Mut siis niin, tämmöstä asiaa mä oon tässä tehnyt tänään. Ja pohtinut, että mitä kirjaa mä nyt jatkan. Mua vähän kaihertaa ne matkanovellit. Mua kiinnostaa ne jotenkin nyt tosi paljon. Siis mä en tiedä! Tää oli ihan turha tää koko projekti. En mä tiedä, mitä mä luen. Siis mä tiedän, mitä mä en halua lukea. Mä en halua lukea sitä kreikkakirjaa nyt. Sit mä en halua lukea sitä Aurinko on tähtikirjaa nyt. Eikä mua hirveesti toi välimatkojakaan houkuta. Et se on nyt ehkä niinku tää tai sit ne matkanovellit. Matkanovellit houkuttaa sen takia enemmän, kun mä saisin sillä sen yhden lukuhaastekohdan. Ja mä just sijoitin sinne haasteeseen muutaman kirjan lisää ja laskin, että multa puuttuu enää 5 kirjaa. Paljon siinä on sivuja. Okei, matkanovelleissa on 208 sivua. Ja näitä novelleja on. Mä eikö laskea eniten numeroita. Nainen hytissä 10 on 352 sivua. Siis tää on paha.
Sitten kun mä luulen, että mä teen nyt niin, että mä rupean lukemaan tätä, mutta koska mulla on muutenkin aina useampi kirja kesken, niin sit mä voin aina välissä lukea täältä yhden novellin. Joten tässä on Try a Chapter Tagin tulokset. Nämä lähtee lukuun seuraavaksi. Oliko tässä jotain tuttuja kirjoja sulle, tai ootko sä koskaan kokeillut Try a Chapteria, vaikka tuolla Instagramin puolella tai ihan muuten vaan? Kiitos kun katsoit videon, nähdään taas ensi kerralla. Moikka!